No, ollaan minun puolesta valmiita. No niin, päivää rakkaat katsojat. Tämä menee jo nauhalle, joten minä voin aloittaa. Tänään meillä on aiheena tulon erivointi. Monet teistä muistavat tällaisen kaavan. Eli jos meillä on kahden funktion tulo ja sitten haluamme derivoida sitä tuloa, niin se onnistuu sille, että derivoidaan ensiksi toista ja heitetään jälkimmäinen sitten käsittelemättä ja sitten summataan siihen tämmöinen, missä on sitten tehty toisinpäin. Ja otetaan tästä aiheesta esimerkkejä. Tiedätte, että e potenssi x derivaatta on e potenssi x ja sitten myös tiedätte, että sini x derivaatta on kosini x. No niin, tämä kun osataan, niin sitten osataan derivoida tällainen funktio, mikä on e potenssi x kertaa sini x. Ja derivoidaan sitä tässä nyt malliksi. Eli derivoidaan ensiksi e potenssi x, ja sitä tulee e potenssi x, ja sitten jätetään tämä tähän koskemattomana. Ja sitten tehdään toisinpäin, eli jätetään tämä koskemattomaksi tähän. Ja derivoidaan sinne, ja sitä tulee kosi. Noin saatiin tällainen tulofunktio tässä derivoitua, ja eikä ollut vaikeaa. Katsotaan vielä toinen esimerkki. Monet teistä osaavat derivoida tämmöisen funktion kuin x toiseen. Ja ajattelette silleen, että tämä kakkonen lentää tänne eteen, ja potenssi pienenee sitten ennen yhdellä, eli tulee siihen. Tämmöinen tästä derivoinnista. No, tämä asia voidaan hoitaa myös tulon derivoinnilla. Eli halutaan derivoida funktiota x toiseen. X toiseen on sama kuin x kertaa x, eli siinä on tulo. Niin sitä voidaan sitten derivoida tulon derivoinnilla. Eli derivoidaan tätä ensimmäistä x, siitä tulee ykkönen. Etetään toinen x koskemattomaksi. Ja sitten tehdään toisinpäin, eli tätä tämä ensimmäinen x koskemattomaksi ja derivoidaan tätä toista. Sitä tulee ykkönen. Ja tulee tämmöinen x plus x, eli yhteensä 2x. Ja nähdään, että näin voidaan saada kahdella eri menetelmällä sama lopputulos. Ei minulla muuta. Hyvää jatkoa.